Mistä idea oman baarin perustamiseen ja miksi juuri Espanja? Espanjaan mä tulin lähinnä perustaa baari sen takia, kun ei nyt ollut mitään muuta erityisosaamista kuin pienyrittäjyys. Ja baari nyt oli helpoin tapa aloittaa silloin 7 vuotta sitten. Eli oliko aikaisempaa baari- tai ravintola-alan kokemusta? Ei minkäänlaista, Okay. mutta yrittäjyydestä kyllä. Okay. Miten löysitte Markon kanssa toisemme? No, käytännössä se meni niin, että mä tein päätöksen muuttaa tänne Espanjaan ja lähdin etsiä jotain toista kaveria, joka olisi kiinnostunut tekemään samoin. Se ei ole ihan helppo löytää. Eli piti olla työhullu, eikä saanut olla perhesiteitä liikaa haittamassa. Entäs kielitaito? Kun Kielitaito- tulit Espanjaan, niin Kielitaito kehittyi aika vauhdilla, kun avattiin Espanjassa alueelle jalkapallopaikka eikä puhuttu kieltä ennen sitä. Kyllä se aika nopeasti siellä tuli opittua otsahien kautta. no miten sitten se muutto sieltä jalkapallopaikoilta tänne, niin miksi ja miten nämä 2 paikkaa eroaa toisistaan? Kyllä nämä aika lailla ero yö ja päivä. Ainut mikä näillä on yhteneväistä, niin molemmissa pitää tehdä paljon töitä. Täysin eri asiakaskunta. Eli siellä oli lähinnä espanjalaisia ja Joo. Siellä oli espanjalaisia, portugalilaisia. Mitä liian meillä oli siellä niin monta kanavaa, että kaikki matsit oli näkyvissä. Niin kaikki muu siellä oikeastaan oli hyvin edustettuna, paitsi suomalaiset. Niitä kävi ekana vuonna 1 päivässä, tokana vuonna 2. Mun mielestä se keskiarvo lisätty 1 per vuosi aina. Että ihan viimeisenä vuonna niitä oli, olisiko ollut 6-7 per päivä. no mites kielitaidon suhteen, niin miten siitä alusta selvitti? Se on ihan se oli vaan pakko selvitä. Mulla oli viittomakieli apuna ja muutama taktinen ydinsana ja näytettiin ruokalistaa. Vähän sama tyyli varmaan kuin Suomessa nämä pizzeriapitäjät. Kyllä sen palalta oppii enemmän. Otsahien kautta. Miten olette rakentaneet menun? Onko teillä ollut mielessä Suomen maku? No tää on ihan selvästi rakennettu nyt suomalaisille tää paikka. Täällä olisi vähän hupsua yrittää näitä espanjankielisiä pöperöitä. Joskin ne esimerkiksi kalat on espanjan nimisiä, mutta niille ei löydy suoraa käännöstäkään suomeksi, niin ne on pakko olla. Mutta muuten ne perustana ihan on viinileikettä ja perunamussia ja näin päin pois. Että se on se, mitä suomalaiset tykkää täällä syödä. Toki on jotain muutakin eksoottisempaa täällä, mitä ollaan muualla tehty. Mikä sitten teidän valtti on niin kuin muihin ravintoloihin nähden? Jos ajatellaan näin, että täällä on aika paljon Suomi-paikkoja ja sitten myös yleensäkin täällä on tosi paljon ravintoloita, niin mikä on teidän valtti? Valtti muihin nähden ihan ensimmäiseksi tulee mieleen, että me tehdään paljon työtä. Ja se antaa jo aika paljon etua, joskin kyllä tietysti väsyttää, mutta me ollaan totuttu tekemään työtä paljon. En tiedä, onko se nyt valtti muihin nähden, mutta ja sitten se, että me ollaan nyt kuitenkin täällä jo 7 vuotta oltu, ettei tää ihan uutta enää ole. Se on ehkä etu. Ja sitten molemmat on ollut yrittäjiä jo Suomessa aikaisemmin, että on tottunut tekemään pitkää päivää. Mikä on myydyin annos? Metsästäjäleipä. Metsästäjäleipä on myydyin annos. Mitä asiakkaat pyytävät? Lähinnä niin kuin, olisiko listan ulkopuolelta tai mitä asiakkaat niin tulevat tänne pyytämään? Yleisin listan ulkopuolelta pyydetty ruoka on, olisiko jotain pikkuista. Ja kesään mennessä siihenkin tulee korjaus, että nyt kesällä kun on vähemmän suomalaisia enemmän näitä alkuperäisasukeita täällä, niin tulee sitten tapasta ja tämmöistä pikkuista tulee. Mutta talvella ei ole, en katso, että on järkevää pitää. No käykö paljon ulkomaalaisia? Tällä hetkellä käy
melkein yhtä vähän ulkomaalaisia kuin edellisessä paikassa suomalaisia. Joskin onhan meillä edellisestä paikasta ystäviä, jotka tänne tulee moikkaamaan. Mutta ihan uusia ulkomaalaisia, niin samassa suhteessa melkein kuin edellisen paikan suomalaisporukka. Onko kilpailurehtiä täällä, tällä paikkakunnalla niin Suomen paikkojen välillä? Kyllä se on ollut paljon rehdimpää kuin mitä on kuullut. Aika lailla rehti on. Eipä ole tullut mitään kummallisempaa eteen. Kilpailukin on vähän, aika lailla kaikki Suomi-paikat on oma juttuunsa erikoistuneita. Jossain nuoret, jossain ruokapaikka ja joku on taas live-musiikille omistettu. Siinä aika vähän mennään toisten varpaille kuitenkin. Mikä on menestyksen salaisuus? Menestys on ehkä vähän liioittelua, kunhan laskut maksetaan ja eikä olla velkaa mihinkään. Ylipäänsä tähän pystytty, niin ei se oikeastaan muuta kuin työnteko. Oliko helppo perustaa yritys Espanjaan ja minkälaista on yrittää Espanjassa? Sekä Suomessa että Espanjassa on erilaiset byrokratiat, jotka sitä hankaloittaa. Kautta rantain varmaan me ollaan ehkä samoissa määrissä. Suomessa joku alkoholilainsäädäntö on hankalaa, täällä taas kaikki muu. Mutta siinä auttoi toi, kun otettiin tää asianhoitotoimisto, joka on hoitanut kaikki nämä paperisodat. Tarvii itse ihmetellä yhtään mitään. Heille maksetaan siitä hyvästä, että ne hoitaa sen. No, asiakkaiden puolella mä haluaisin tuoda semmoinen suomalaisen ravintolan käyttäytymiskulttuurin espanjalaisille. Siellä vähän enemmän velmuillaan kyllä. Se on joskus vähän laskujen kanssa vähän hankalaa se periminen. Mitä taas sitten ravintolan pitäjänä. Tietenkin olisi mukava tuoda Suomesta ne korkeat hinnat ja pienet paukut ja tienata enemmän. Onko paluu Suomeen mielessä? Kyllä se monesti yöllä, kun on painajaisuunta nähnyt, niin on nähnyt unta, että on Suomessa ja eikä sieltä pääse enää tänne takaisin. On totta puhuttuna, niin on Suomessa paljon hyvää, mutta jotenkin siinä on semmoinen, että sinne kuitenkin aina pääsee eikä se kauan kestä. Että mennään sitten, jos tapahtuu jotain äärimmäisen hankalaa täällä, niin sitten mennään sinne. Jos ei tapahdu, niin pysytään täällä. No mitkä on sitten teidän tulevaisuuden suunnitelmat tämän ravintolan suhteen? Tämän ravintolan suhteen on suunnitelmat saada tää pala rakennettua valmiiksi. Tässä on vielä 1-2 työtä ennen kuin tää on valmiina edes. Olisiko mitään terveisiä Fuengirolaan tuleville suomalaisille? Yrittäjille vai lomailijoille? No ihan lomailijoille, nyt saa mainostaa. Lomailijoille, tulkaa käymään ja pitämään hauskaa ja syömään hyvin. Ja jokainen, joka tän näkee ja muistaa mainita, niin tarjoan tervetulias kalja.